Hyvää huomenta. Täytyy sanoa, että tässä vaiheessa täällä studiossa on jännät paikat. Nimittäin meillä on täällä nyt vieraana mentalisti, tai itse asiassa hän haluaa ennemmin olla kutsuttu tittelillä intuitiivisen hypertason spesialisti. Mutta mentalisti on ainakin MTV3 katsojille ehkä tutumpi käsite. Ja lähdetäänpä nyt ihan liikkeelle siitä, että miten se oikein tapahtuu. How do you work? How do you see from a person what does he or she want, need, or where she or should live? Everybody is a thought band, your collection of thoughts, which are electromagnetic in nature. And so when I look at a person, I see the electromagnetic frequencies, and they delineate your thought patterns, your organs, your emotions, and you can read that if you know how to understand the colors and the symbols. Eli tuossa Mari kysyi, että miten tämä koko homma toimii, että miten tämä vieraamme Steward Swerdlow siis pystyy kertomaan ihmisille asioita, kuten että missä heidän pitäisi esimerkiksi asua ja miten heidän pääkoppansa toimii. Hän sanoi, että hän näkee tämmöisiä elektromagneettisia kenttiä periaatteessa. Että hän pystyy ikään kuin värejä ja niistä näkee sitten, hän pystyy skannaamaan sellaisia asioita kuin vaikkapa missä kunnossa sisuskalut ovat. Would you call this supernatural? Well, that's a general term and it can mean a lot of things. For example, in the connotation in the United States, supernatural can mean ghosts, it can mean UFOs, demons, this kind of thing. So I'd like to call it more in the paranormal, perhaps, or extrasensory perception. Kysyin häneltä, että onko tämä yliluonnollinen kyky, ja sitten hän oli sitä mieltä, että tämä yliluonnollinen sana on vähän väärin hahmotettava. Tämä on enemmänkin tämmöistä, mitä sanaa hän käytti? ISP:tä ainakin. Se on ainakin kaikille psykologian opiskelijoille tuttu käsite. Että hänen mielestä ei sama asia suinkaan kuin kummitukset ja näin poispäin, mutta tosiaan paranormaalit. You have promised to scan us, so basically you're going to tell some things about us. And before this interview, you wanted to have our dates of birth and our full names. What do you need those for? Yes. When you enter into physical reality, when you're born, the birth date and the birth name are not an accident. They are a statement of who and what you are. And since you exist in many realities simultaneously, the birth name and date narrow down the frequency so that it can delineate your particular identities. Eli tähän tarvitaan nyt sitten sen takia nämä nimet ja syntymäajat, että ne eivät ole todellakaan mitään sattumaa. Nimestä ja syntymäajasta voi päätellä aika paljon ihmisestä ja niiden avulla hän pystyy ikään kuin kaventamaan sitä kenttää, jossa hän näitä elektromagneettisia säteilyjä aistii ja joista näitä tietoja ihmisestä kaivetaan. In general, when you see people, when you meet people, what are all the things you can see? Where does the limits go? What is it that you cannot see? Well, I can see anything that I want to see. I spent a lot of years learning how to not pay attention, especially in public when there's a lot of people around me. Someone can brush by you, someone goes in front of you, and you can see something that maybe you want to tell that person about, but of course, socially, you're not capable of doing that. And so I learned not to pay attention unless I'm asked to actually look. But I can see the colors, the energies of the bodies and the mind. But no details. I couldn't ask you for my grandmother's maiden name. Could I? Well, things like this, I would have to tune into you into a depth, very deeply into your frequency, but I could eventually get it. Tosiaan puhuttiin tässä siitä, että mitä hän pystyy näkemään, mitä hän ei pysty näkemään, ja hän väittää, että hän pystyy näkemään siis periaatteessa kaiken, mitä hän haluaa nähdä. Kysyin sitten, että ei varmaan kuitenkaan yksityiskohtia, kuten mummoni tyttönimeä, ja hän sanoi, että se nyt vaatisi aika lailla aikaa. Niin, mutta kyllä se sieltä kuulemma löytyisi. Okay, so shall we begin? Basically, you promised to scan us. Eli hän on siis luvannut vain kertoa meistä asioita. Testataan nyt, että miten tämä toimisi. So if we start from me, I'd like to ask, in which branches I should develop myself? What are my mental weaknesses? Well, most thing for you, as I noticed from the heart chakra, which should be medium green color, you have a lot of blues and reds in here. And this indicates some abandonment issues, emotional isolation, and peripheral low self-worth, self-sabotage, etc. So you need to do some release work on yourself. Release some of the issues from the past, especially 2 to 3 years of age, incidences that happened 11 to 13, and again 17 to 19. So if you go back into those time periods, release the people as imprints who formulated some of those mind patterns for you, it would change your life significantly. But I want to tell you something about your birth energy, and that is the birth that you just had in 2010 was what I would call the end of a series of cycles. And what that means is, for the 12 months following your birthday, you will probably move to another location, you will end something in the work or career, and something will end in relationship or relationship types. So you need to think about where you want to live,
what you want to be doing and who you want to be with. Osu ja uppos. No en tiedä, aikamoinen ennustus tuli sieltä tosiaan, että jos nyt pääpiirteittäin kääntää, niin tässä on mitä tämä nyt kääntäisi? Tuo loppukaan oli ainakin sinun se, sydämen chakrassa on nyt sellaisia värejä, mitä siellä ei pitäisi olla, ja sinun pitäisi vapauttaa asioita, joita on tietyissä vaiheissa tapahtunut, muun muassa varhaislapsuudessa ja myöhäisteini-iässä. Sinun pitäisi vapauttaa sinne jääneitä juttuja, jotka vaikeuttaa sitä sydänchakraa. Ja sitten seuraavan vuoden, tai tavallaan vuoden kuluessa syntymäpäivästäni, joka oli siis joulukuussa, pitäisi tapahtua aika paljon asioita, muun muassa sijainnin muutos. Eli tosiaan mä olisin muuttamassa jonkin muualle. Vuoden kuluttua olemme sitten viisaampia, että istunko vielä täällä vai oliko hän oikeassa vai ei. I think it's your turn, by the way. Well, I could do a lot more for you, but we'll go to the lady first. Actually, you are in a completion cycle since your last birthday. And what that means is you should be spending the 12 months following the birthday tying up loose ends, finishing things that you left open in the last couple of months. Interestingly, your health is actually a lot better than his health physically. The only issue with you physically is oxygen levels are low in the body. You need to do more breathing exercises, perhaps take sea salt baths to oxygenate. And your iron levels are a bit low. So you might need some more organic proteins in the diet a couple of times a week to build that up. Ensinnäkin sun täytyy selvitellä vielä jotain asioita myös tässä. Joo, täytyy jotain lankoja ja solmia, jotka ovat jääneet solmimatta. Tästä täytyy tehdä sen tyyppistä työtä. Ja sitten minun pitäisi parantaa kehon happitasoa ja myöskin raudan saantia. Ja minä olen huomattavasti paremmassa kunnossa kuin Markus, näin meidän asiantuntijamme väittää. Tosi viime toukokuussa juosti HCR Helsinki City Run, mä vedin kuitenkin siinä paremman ajan. Niin, mutta se oli viime vuonna. Asiat muuttuvat. This is very interesting. Enough about us. What would you say? What do your customers normally want to know? What are the typical questions? There are no typical questions. It's everything from A to Z. They want to know about their careers, their relationships, their health, what they should do in the future, everything that you can imagine people are asking, especially these days with the way the economy is everywhere in the world. People are confused and they don't know which direction to go in. Eli tosiaan häneltä kysytään normaalisti sitten tällaisia asioita, mitkä liittyvät työelämään, ihmissuhteisiin ja tämmöisiin perusasioihin. Ja etenkin nyt kun on ollut talouskriisiä, niin sekin on vaikuttanut, koska ihmiset on aika epävarmaa ja ne kaipaa lisää ohjeita ja suuntia. No tämän perusteella voi varmaan jokainen vetää omat johtopäätöksensä sitten, että uskoako tähän vai ei. Ja tämmöisen teidän harteillenne. Seuraavaksi vuorossa ovat 8:30 uutiset. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. It was exciting. I was a bit nervous, I think.